Morjesta, morjesta. En ole mikään viruksen levittäjä, vaan olen uretaanin hioaja. Nyt on pölystä hommaa. Täällä on nyt se tilanne täällä Hymerin alkovissa, että seinävanerit, eli nämä sivuvanerit on molemmilla puolilla paikallaan liimattuna. Päädystä, toi kaareva pääty puuttuu vielä. Se on uretaanilla. Eli siellä ei ole vielä vanereita, siellä on nuo alkuperäiset eristeet. Siinä näkyy noita puukon viivoja. Ne ei ole mitään palasia, vaan ne on puukon viivoja, noin viirut tuolla. Mutta mä eilen tässä uretaanilla täyttelin. Mähän olin siis kaivellut tätä vanhaa uretaania tässä sängyn pohjalta pois, että mä sain nuo vanhat vanerit tuolta kaavittua ja siellä on aika paljon sellaista koloa tuolla reunoilla, niin ne täytyy sitten täyttää tuolla uretaanilla uudestaan ja nyt mä olen mattoveitsellä leikellyt ylimääräiset pois, suurimmat pois ja nyt sitten tuolla epäkesko hiomakoneella 40-sellä hiomapaperilla, eli karkeinta mitä Tokmanilta löytyi. En mä tiedä onko ton karkeampaa olemassakaan kuin 40. Sais olla vieläkin karkeampaa. Mut ihan hyvin toikin ottaa, tulee tosi hyvä tasainen pinta tohon noin. Täällä leikellään nurmikkoa. Tulee pärinää taustalle, sori siitä. Joo, tasotus tulee tosi kivan näköinen, tai siis semmonen tosi hyvä tasainen pinta tulee helposti. Sitten tän jälkeen kun mä saan tänään tästä hiottua, ei tästä nyt kovin kauan me tunnin homma, niin sitten päätyvanerit liimaukseen ja päätyikkunan leikkaus sitten. Mä laitan ensin, kun pitää kahdesta palasta laittaa toi vasen ja oikea ensin. Tai siis ensin oikea puoli, sitten vasen puoli. Mä laitan ensin oikean puolen ensin vanerin. Niin sit mä pääsen tuolta ulkopuolelta, kun se tulee puoleen väliin ikkunaa, tuolta etuikkunaa, niin mä pääsen leikkaamaan sen auki. Laittaa puristimet sinne. Mä laitan koriliimaa ton ikkunan ympärille, niin kuin mä laitoin sivuvanereihinkin koriliimaa ikkunoiden ympäri ihan vaan niin kuin ekstra tiivistämiseksi. Eihän se nyt koriliima tuossa uretaanissa pidä yhtään sen paremmin kuin mikään muukaan tavallinen liima, että ei se sen takia, mutta sellainen jonkinlainen vesitiivistys ehkä sit siihen ja semmonen lisävahvike. Niin päätyikkunaan kans koriliimat ympärille ja leikkaan sen sit tuolta ulkopuolelta auki. Ja sen jälkeen kun se on auki, niin mä saan liimattua sitten ton vasemmanpuolimmaisen vanerin siihen ja siellä on sitten ikkuna leikattu auki, niin pääsee leikkaamaan sitten sen toisenkin puolen ja puristimet siihen sitten kiinni, että saa puristuksia ja liimauksen kuivumaan siinä sitten. Ja sittenhän tää on sinänsä valmis tää alkovi, että ei muuta kuin kankaat pintaa, toi verhoilukangas tänne näin. Ja pohjavaneri tähän sängyn pohjalle sitten vielä, että mä en ole nyt vielä miettinyt ihan loppuun asti, niin kuin monestikaan en mieti asioita loppuun asti, mutta sitä mä pohdiskelin tässä erilaisia sängynpohjaratkaisuja, että kun tämähän on alkuperäinen tälle, että tässä on näitä uria tässä sängyn pohjassa, että jättäisinkö nämä urat? Kyllä mä varmaan nämä urat jätän, mitkä tässä nyt on, en mä rupea niitä uretaanilla täyttelemään ja ilma kiertää, sanotaanko sit vaikka näin. Kiertää jos kiertää, mä en usko, että siellä hirveästi ilma kiertää siltikään. Toinen vaihtoehto olisi, että vetää tän ihan umpeen uretaanista ja hioo sen ihan tasaiseksi. Sitten joku liimakerros, turpoamatonta uretaania esimerkiksi viuhkana levittäisi liimaksi. Tai sitten kontaktiliimaspray ja vaneri siihen päälle. Joku halpa vaneri siihen vaan. 9 millin havuvanerihan nyt on halpaa. Mut se voisi vaikka 6,5 millinen alkaa olemaan ohuinta. Kyllä mä haluan, että se sängyn pohja on sellainen jämäkkä sitten. Tuolla sivuvanereihin joutui vähän palasista tekee. Tuollakin on tollanen pieni neliskanttinen pala. Ei riittänyt pituus tässä. Se on 1,22 tohon noin
tähän keulasta tähän 1,20 m. Ja vaneri oli 1,22 m. Ei riittänyt. Ja sitten nämä mustat saumat, ne on vaan koriliimaa sinne, kun jäi noit saumoja, niin vetelin koriliimat sinne saumoihin lisävahvikkeeksi ja saumausaineeksi. Se on ihan hyvä, se on joustava ja kova liima kuitenkin, niin se toimii aivan hyvin. Ei ole varmaan ohjekirjan mukainen, mutta se on helvetin hyvä. Se on ajaa asiansa, ja jos se ajaa asiansa, niin silloin se riittää. Ja sitten nämä sotkut täällä vanereissa, niin kädethän oli sitten aivan massassa ja muuta, niin piti joku paikka löytää, mihin kädet pyyhkii, niin mihinkäs muuhun kädet pyytää kuin seinään tietenkin. Että kangashan sinne tulee sitten päälle, että ei kannata siitäkään huolestua siellä, katsojat hyvät. Nyt on päätyvaneritkin asennettu. Olihan aika perse homma, voin sanoa. Mut siellä nyt on. Uretaania on vähän pursoteltu lisää ja kaikkea ei ole vielä ihan viimeistelty. Tää on nyt tämmöinen raffi-asennus. Se pitää vielä ikkuna leikata oikeaan muotoon, kuten näette, niin ikkuna on vasta tolleen reikä vasta leikattu. Joo, piti noin vanerit tosta kuitenkin vetää tosta kohdilta suunnilleen halki. Jäi vähän irvottaa tosta kohtaa. Niin vetäsin halki, niin sit se painu uretaania vasten, eristettä vasten hyvin. Että joo, nyt annetaan uretaanien ja massojen, siellä on vähän massaa myös ikkunan ympärillä ja muutamassa paikassa, niin annetaan niitten nyt tää päivä kuivuu ja huomenna sit leikataan ja hiotaan noin uretaanit uudestaan ja näin poispäin, niin päässään sitten kankaita seuraavaksi asentelemaan alkoviin. Ja sitten mä taisin päättää, että mä laitan 6,5 millisen filmivanerin yhdestä koosta. Sen sai varmaan taivutettua tänne tästä kolosesta sisään, ettei tarvitse 2 osaa leikata. Se olisi hyvä. Mä vääntän ihan tasaiseksi ja jätän nuo urat, mitä tossa nyt on, ja ne saa sinne sit jäädä ja sinne vaan mä varmaan veän jonkun ohuen kerroksen uretaaniin sinne liimaksi, että se pysyy sit paikallaan suurin piirtein se filmivaneri. Tai pysyy sen, minkä pysyy, ja jos ei sit pysy, niin voi. Mutta joo, huomenna yritetään saada kankaat alkoviin. Siitä se lähtee. Hattu meni massaa. Hatussa on korimassaa. Sinne meni Salon hattu. Että pitää vissiin alkaa myymään noita Hungry Camperin tarroja. Et jos haluatte tarroja ostaa, niin 10 PayPaliin ja osoitetiedot PayPalin viestiin, niin mä laitan tarraa tulemaan. Hungry Camperin tarraa, niin saan uuden hatun. Nykäsin ton ekan listan. Sieltä lähti suht helposti ruuvit, niin sain tän ekan sivulistan irti. Siellä on tällainen kumilista. Kumikulmalista menee tuolla. Siellä on putyylit välissä, sitten on se kumilista ja sitten on tuo alumiinilista. Ja kyllähän tästä tuolta ainakin tainnut mennä vettä sisään ja siksihän tää olikin kostunut tästä näin pikkusen. Ei kyllä pahasti ollut kostunut tää puoli, ei siellä homepilkkujakaan ollut. Pikkusen näkyy, että joskus on vuotanut, mutta ei kyllä mitenkään pahasti. Joo, tää on nyt tällainen koehomma,
Joo, siihen sit uudet putyylinauhat ja alumiinilista takaisin paikalleen uusilla ruuveilla. No niin, nyt mä tässä vähän rapsuttelin näitä butyyleitä täältä pois. Butyyleitä vähän pois ja minun vähän ihmetyttää se, että onko tää mukaan alkuperäinen, että Hymerin tehtaalla mukaan laitetaan massaa, butyylimassaa ja sen butyylimassan päälle kumitiiviste. Mä en oikein usko. Se on joko kumitiiviste tai butyylimassa. Mutta mä vetän sen tänne sitten itse. Mulla on butyylinauhaa. Sitä mä lähden vetelemään. Putsaan tärpätillä nämä reunat ja alhaalta aloitetaan ja lähdetään vetelemään ylöspäin sitten. Sehän on vedettävä sitten tuolta. Chup. Tuolta ihan ympäri autoa ja vieläpä kaiken lisäksi molemmin puolin. Hommaa riittää. Viikko menee ainaski. Meikäläisen tahdilla ehkä 2. Mutta hommaa on. Tuo putsaaminenhan ei tos muuta. Toi vanhojen putyylien raaputtaminen ja sen jälkeen tärpätillä hinkuttaminen, niin sehän sitä aikaa ottaa. Hidasta, mutta eteenpäin vievää. Ja välttämätöntä, pakko tehdä. Ei voi minkään. Se on jo pakko tehdä. Toivottavasti tässä nyt sit vielä jää aikaa maalata Hymeri kesällä. Että ei voi oikein pestäkään autoa ennen kuin tiivisteet on katolta kaikki vaihettu. Ei sitä viiti kastellakaan tätä autoa heti kun on kuivat vanerit saatu. Joo, eiköhän tämän päivän hommat on nyt. Tämän päivän hommat nyt tässä. Se on kyllä kiva, että autossa ei enää ole minkäänlaista tunkkasta haju. Se on kyllä voitto kotiin. Ja jos jollain on lällärin antenni, niin saa lähettää mulle lällärin antenni. Täällä on tällainen President Harry 3 Classic. President Harry 3 Classic. Lälläri, LA-puhelin. En ymmärrä näistä mitään. Tollanen takapuoli. Etupuoli. Noin. Viapalttikaa vaan huutelee sinne niin. Raastuit. On tää Suomen kesä, kun joutuu kesäkuussa ennen juhannusta vielä laittaa takkaa tulet. Ei saakeli. Onneksi on vähän luminen sentään.
Tänään sataa koko päivän vettäkin. Ei voi mitään oikein tuolla. No voisin siellä asuntoauton sisällä tietysti tehdä jotain hommia, mutta mä oon vähän sellainen, että vesisateessa ei tehdä. Tai lähteä rautakauppaa käymään. Se varmaan ruostumattomia nauloja, ei kun ruuveja ostaa. Että sitten kun joskus tulee poutakelit, niin pääsee noita kattosaumoja irrottelemaan ja uudet ruostumattomat ruuvit sinne sitten alumiinilistaan. Ostin Temusta tällaista juuttiköyttä. 20 metriä. Ja haisee nimittäin niin vahvasti sellaiselle, no vähän niin kuin märälle koiralle. Tää on nyt märkää, ettei ihmekään, että se haisee märälle koiralle, mutta mä pesin tän eilen nimittäin lämpimässä vedessä, liotin, missä oli mäntysuopaa. Tää haisi niin semmoselle kemikaalisen, oikein semmoselle höyryävän. Teette kun alkoholi, viinaa haistatte, niin siinä on sellainen höyry tai semmonen. Tai niin kuin joku liuotin. Niin oikein semmonen. Tää haisee edelleenkin vähän silleen, mutta ei niin vahvasti. Nyt tää ei enää höyryä silleen. Siis se niin kuin tuntuu semmoiselta oikein. Nyt tää pesin eilen, niin tää on märkää vielä, niin nyt tää haisee semmoiselle vähän niin kuin märälle koiralle. Aika epämiellyttävä. Tää oli tarkoitus tulla koriste, niin kuin kulmalista, tai siis niin kuin tonne saumoihin. Mulla on sit kangasta laitettu sinne ja näin, niin sinne kulmiin koristelistaksi. Mut en tiedä, mä en kyllä tän hajusta köyttä laita sinne, pitäis nukkua tän vieressä, niin en tiedä, ehkä lähtisikö se, jos se kuivuu tää näin ja ehkä pitää pestä vielä toiseen kertaan, mutta mä ajattelin, että se johtuu Temusta, mutta ilmeisesti nämä kuulemma haisee kaikki juuttinarut tosi vahvasti, että se ei ole varsinaisesti Temun vika. Ehkä se Kiinassa käytetään vielä vähän vahvempia kemikaaleja tai mitä ainetta se nyt onkaan, mitä näissä käytetään, mutta tiedoksi vaan muillekin, jos ajattelette köyttä ostaa, niin kannattaa ehkä ihan jotain synteettistä koristeköyttä sitä varten ostaa, eikä mitään aitoa juuttiköyttä. Muuten kyllä tämä köysi on Temusta, tämä oli 6 €, 10 metriä, 14 millistä paksuudeltaan. Tosi hyvää siinä mielessä, ihan just niin kuin pitääkin, että ei siinä mielessä mitään. Mutta haju on aivan siis, ei jatko. Mä nyt mietin, mä pesen ton vielä toiseen kertaan, mutta jos ei tuo haju lähde, niin ei näin. Asuntoauto, se alkovi, kosteusvauriot on nyt korjattu. Eli alkovi on korjattu, sivuseinä on korjattu, sehän on korjattu jo aikoja sitten, mutta nyt on myös alkovi korjattu. Alkovi on myös kangastettu, eli siellä on nyt kankaat katossa ja sivuissa ja päädyissä. Sivuikkunatkin on paikallaan ja uudet putuilimassat, paitsi Repsikan puolen sivuikkunassa. Sitä mä en irrottanut, niin siellä on vielä vanhat putuilimassat. Täytyy jossain tuossa kesän kuluessa vaihtaa nekin putuilit sinne Repsikan puolen sivuikkunaan, mutta päätyikkuna ei ole vielä kiinni. Se keulaan tuleva ikkuna, alkovin ikkuna, se ei ole vielä kiinni. Se olisi niinku seuraavana nyt vuorossa. Ja huomenna on poutapäivä, niin huomenna laittelen sen. Se on sitten oma projektinsa se. Siinähän ei tosiaan sitä alkuperäistä ikkunaa ole, että mä polykarbonaatista teetin ikkunan siihen, yksinkertainen ikkuna. Aika lärppä siitä tuli, mutta saa nyt nähdä. Se on nyt vähän sellainen, että mä en nyt ihan oo täysissä fiiliksissä sen suhteen, mutta
se on nyt mikä se on ja katsotaan miten se toimii ja kuinka jäykkä siitä tulee, kun se siihen paikalleen laitetaan. Kyllähän se vähän siinä jäykistyy tietysti, putyylit sinne väliin sitten. Putyyliä taas silleen, että riittää. Se ei kyllä ole oikein nyt semmoinen luottamusta herättävä se ikkuna, mutta eiköhän sitten jotain ongelmia tulevaisuuteen tule. Tai sitten ei, voihan se olla, että se toimiikin jollain ihmeen kaupalla hyvin, mutta se sinne nyt menee. Noit uusia ikkunoita tai ehjiä käytettyjä on vähän vaikea löytää. Huomenna mennään Lahteen. Torista ostin juuri 15 eurolla Fiamman veivattavan kattoluukun. Se tulee siihen sängyn yläpuolelle. Alkovin kattoa, siellähän ei oo kattoikkunaa. Niin sinne tulee nyt kattoikkuna 40 senttinen. Se on 28 senttistä yritin etsiä. Uusi maksaisi 75 euroa. Halusin 28 senttisen, mutta kun torista nyt löytyi 15 eurolla 40 senttinen, niin menköön nyt 40 senttisellä sitten. Tehdään siihen sitten vähän isompi reikä. Eipä se nyt haittaa. Tällaista tässä nyt on. Muutaman päivän en oo mitään kuvaillut. Nyt mä oon tehnyt tuota alkovia ja sain sen nyt valmiiksi. Helpottaa huomattavasti. Nyt päästään sisustushommiin ja sitten kunhan tässä nyt tulisi joku luotettava poutajakso niin sanotusti, niin pääsis niitten kattosaumojen kimppuun. Onhan se auto pressujen alla, että kyllähän se nyt onnistuu tietysti pressun allakin, mutta voisihan se kiva, kun sais pressun pois ja huoletta pääsis kattosaumojen kimppuun, mutta nyt on tää Suomen kesä vähän mitä se on, että takassa tulet ja vettä tulee, että se on mitä se on, mutta tämmöstähän tää on. Ai niin, ja yksi juttu vielä, suihkun lattia, suihkukaukalo, suihkuallas, mikä se nyt on, niin sehän monesti noissa on halki. Siellä on hiushalkeamia tai isompia tai pienempiä halkeamia ja niinhän se on Hymerissäkin. Siinä on pieni halkeama sivussa. Se on kyllä korjattu edellisen omistajan toimesta. Se on sellaista jotain kellertävää, kiiltävää, sileää, jotain, en tiedä mitä. Vaikuttaa ihan ok korjaukselta, ehkä se on tiivis, mutta ruman näköinenhän se on. Mutta siihen mä olen tehnyt pientä tutkimusta ja mulla on siihen nyt 2 ratkaisua. Mä aion vetästä sen koko suihkulattian uusiksi. En siis vaihtaa, vaan korjata sen. On 2 vaihtoehtoa. Toista mä käytän ja toista mä oon vähän miettinyt, että käytänkö lisänä. Mutta tästä sitten ehkä lähitulevaisuudessa lisää. Tulee suihkukaukalon korjaushommat. Kerrotaan siitä sitten tulevilla videoilla, joten tilaappa kanava, niin pysyt mukana. Mä en nyt ole varma, sanoinko mä aiemmin, mutta sanotaan varmuuden vuoksi uudestaan, elikkä tuolla on nyt rälläkkä kovas käytös. Sanotaan nyt uudestaan, että tähän sängyn pohjaan, mä mietin, että mitä mä tuohon sängyn pohjaan laitan. Mutta kyllä mä oon tullut siihen tulokseen, että mä ostan siihen 50 tuolta Heinolan levy- ja lista puukaupasta 6,5 millisen vesivanerin. Laitan sen saa koko mittasena 240 kertaa, olisiko se metri 22 tai metri 250. Joku sellainen. Mut kuitenkin silleen, että se riittää, se koko mittainen riittää ja menee vähän ylikin. Eli sahataan, sirkkelöidään oikein kokoiseksi. Toivon, että saisin yhtenä kappaleena sen mahtumaan tosta aukosta. Tässähän on tosiaan vähän kapeampi toi aukko kuin sitten toi itse sänkytila tuolla, että se pitäisi
taipumaan. En tiedä taipuuko vai ei, sen näkee. Sitten se olisi vähän ikävä, jos se joutuu keskeltä leikkaa halki, niin sitten se on kahdessa osassa ja sitten se lenksuaa tuolla ja sitten se pitäisi jotenkin liimatakin. Mä ajattelin, että mä en liimaa sitä ehkä millään tonne kiinni, että sitä saa sitten nostettua. Sinne saa pienen raon aina aamuisin, kun sängyn petaa, niin nostaa pienen raon vanerin alle sekä sitten patjan väliin, että siellä ilma kiertää. Se on mulla aina ollut tapana, että aamulla jätetään se patja vähän irti pohjasta. Sehän on tärkein, se patja on irti siitä vanerista, ei niinkään vaneri irti tuosta uretaanipohjasta, mutta kuitenkin on se nyt mun mielestä ehkä parempi, että se on irtonainen se pohjavanerikin. Sitten voisihan tuohon ruiskuttaa jonkun turpoamattoman uretaani kerroksen ja se liimaantuisi sitten siihen, mutta sitten se olisi liimattuna se vaneri, että mutta se ei myöskään sitten lonksuaisi. Että tässä on nyt vähän tällaisia, että mikä nyt on parempi. Mikä nyt on parempi. Ja tuohon eteenhän tulee sitten joku vaneri. Mulla on tossa toi alkuperäinenkin koristelista, tai se mikä siihen tulee tuohon niinku etulistaksi sitten, mutta taidan tehdä ihan kokonaan uuden ja päällystää jollain. Mullahan on kangasta jäänyt vielä, varmaan 5 metriä jäi vielä BMWn verhoilukangasta. Se on hyvää kangasta kyllä, laadukasta kangasta, niin sillähän sais verhoiltua kyllä sen etuvanerinkin tohon. Saa nyt nää. Mut nyt on hyvä fiilis, on niin kuin pahimmat jutut, ne pahimmat viat auto ostettiin, niin oli kosteusongelmat, niin ne on nyt korjattu. Et peräähän mä en ole keittiöosastoa vielä mitenkään purkanut, että mitä sieltä sitten löytyy. Varmasti on takavalojen ympäristössä ainakin kosteutta jonkun verran, että kuinka paha se sitten on. Että jotain saatan vähän korjata pintapuolisesti, mutta en mä rupea purkamaan. Et ei mun riitä varmaan aikakaan tässä kesänä aikana ihan niin kuin, jos sieltä löytyisi jotain, niin ruveta korjailemaan ihan kaikkea tässä autossa. Että nyt vähän mennään silleen, että jos on auto asumiskelpoinen, niin se riittää. Et ihan priimaa mä en tästä niinku ole tekemässä että mä kävisin ihan joka nurkan läpi. Mutta kyllä se nyt silleen ehjä pitää olla. Mutta jääkaapin, kun tosta irrottaa, mä tosiaan ton kaasujääkaapin poistan käytöstä ja siihen tulee kompressorijääkaappi, niin sitten mä näen tonne takaseinään vähän ja noin, että minkä verran siellä on, kuinka paljon siellä on lahoa. Sen mä tiedän, että tuolla jääkaapin takanurkassa ulkopuolella pohjavaneri, siellä on pieni lahonurkka. Sellainen tämmönen alue on lahoa ihan reunasta. Uusi vaneri sinne alapuolelle pitäisi liimata koriliimalla ja pari ruuvia, ehkä jotain tollaista, niin kuin ihan vaan tukeakseen sitä. Mutta mitä nyt sitten lähden tekemään, niin sen nyt näkee sitten, kun jääkaapin poistaa tuosta, niin vähän kaivelee, että mitä sieltä yllätyksiä eteen tulee. Kyllähän toi vessakin vähän huutaisi uutta hanaa, pientä päivitystä. Onko täällä hajua? Pieni semmonen niin kuin perus asuntoauton tuoksu. Ei mitään vahvaa hajua ei ole kyllä, että ei mitään semmoista huolestuttavaa hajua ole, että nyt on vaan semmonen mukava, kiva, kotoinen tuoksu. Mutta siis tää vessa itse asiassa on ollut yllättävän niin kuin tuoreen hajunen, että ei ollenkaan, täällä oli niin kuin muualla pahemmat hajut kuin vessassa, vaikka luulisit vessassa, kun siellä on vettä ja kaikkea, että siellä olisi niin kuin pahemmat hajut, mutta ei siellä. Ei siellä. En mä sano, etteikö siellä kosteutta olisi vähintäänkin joskus ollut. Varmaan on ollut tuolla lattian alla ainakin, jos se on halkikin ollut joskus. Mutta tämän purkaminen onkin sitten ihan oma projektinsa. En mä tätä lähde purkaa. Tää on semmoinen kompleksi tää vessa. Että tarkoitan, että ainakaan ennen ensi syksyn reissua en koske vessasuihkualueeseen tähän nurkkaukseen. Että se saa mennä kyllä. Et ainoastaan pintajuttuja saatetaan maalata toi noin, tai no en mä kyllä mitään tapetteja rupea tänne asentelemaan, se on kyllä niin piho viimeistä hommaa se. Ehkä joku maali tähän pintaan, että saa vähän
Mummo tapettiin täältä pois, että nyt silleen. Tällainen homma. Mut että nyt alkaa olla fiilis sellainen, että pääsee kasailemaan sohvat tänne paikalleen. Saa tätä vähän niinku siivottua ja saa tästä vähän niinku asuntoauton näköisen taas. Tää on nyt ollut koko kevään tällainen aivan pommin jäljiltä oleva remonttireiskan työmaa. Niin vähän saa siivottua ja vähän paikkoi silleen kivemmaksi. Niin. Ai että. Sit rupeaa kaiken maailman laatikollisia temukrääsää, temutuninkia, kaikkea kätevää pikkujuttua, mitä on Temusta tullut tilailtua talven aikana, niin kuten sellaisia roikkuvia tasku, mitä ne sellainen seinäjuttu, missä on taskuja. Kaikkea tällaista pientä sälää. LED-valot, kaikki tämmöisiä juttuja. Kaikkea pientä sälää asenneltuu sitten. Ne on toki viimeisiä juttuja sitten, että tehdään nyt kaikki muut tärkeimmät hommat ensin, mutta kuitenkin. Ja sitten tosiaan se tekninen puoli autosta. On laturin vaihtoa, on startin vaihtoa, on virtalukon pohjan vaihtoa, on jakohihnan vaihtoa, huohottimien vaihtoa, kaikki polttoaineletkut ja kaikki tommoset systeemit vaihdetaan. Öljyt vaihdetaan pariinkin kertaa ja suodattimet. Polttoainesuodatin vaihdetaan, termostaattia. Ihan kaikkea tollaista. Yritetään niinku minimoida tien päällä hajoavia juttuja. Korjataan jo mieluummin ennen reissua tämmöiset, mitkä saattaisi tien päällä hajota, niin semmoista. Yritetään nyt, että seuraava reissu onnistuisi. Syksyllä reissu.